Kyllä se niin on, että kesä on saapunut ja se on myös saapunut Videospace-kanavalle ja kesähän on lämmön, auringon ja iloisten ihmisten aikaa ja kesä on myös tuoksujen aikaa. Ja tänä kesänä Videospace-kanavalle saapuu KKK, eli kakkakomedia-kesä. Ja ensimmäisenä kakkakomedia-elokuvana ei ole ihan mikä tahansa kakkakomedia, vaan meillä on tässä tämmönen elokuva kuin Valepukujen mestari, eli Master of Disguise, vuodelta 2002. Ja siinä näyttelee mies nimeltä Dana Carvey, ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Perry Andelin Blake, ja se on tämän miehen ainoa elokuva kyllä tämä. Valepukujen mestari, enkä yhtään ihmettele miksi kyllä. Tää on listalla, huonoimpien elokuvien listalla, ja löysin myös Wikipediasta sitten huonoimmat 2000-luvun elokuvat listalla, enkä yhtään ihmettele miksi kyllä. Dana Carveyhän tunnetaan Wayne's World-elokuvista ehkä parhaiten, eli se oli iso komediatähti silloin 90-luvulla ja teki paljon näitä Saturday Night Live-juttuja, mutta kyllä se varmaan se Wayne's World oli se, mistä se nousi sitten sellainen hetkeksi ainakin maailman kartalle sitten. Ja sitten 2000-luvulla ilmeisesti Dana Carvey yritti sitten vähän samankaltaista kuin Austin Powers, mikä oli sitten tämän toisen Wayne's World-äijän Mike Myersin sitten se lippulaiva sitten, ja tämähän on vähän tämmönen samantyylinen agenttiseikkailu sitten tää The Master of Disguise, mutta Austin Powersia ei löydy kyllä huonoimpien elokuvien listalta, mutta tämä löytyy, niin mietitäänpäs nyt sitten minkä takia. No ensinnäkin tässä on semmonen juoni, että on semmonen Pistachio Disguisio-niminen mies, jota näyttelee Dana Carvey, ja se on sitten kuuluu sitten tämmöiseen pistachioiden sukuun, joka on tämmönen vanha suku, joka on sitten niinku ihmiskunnan historiassa tehnyt paljon tämmöistä niinku hyvää käyttämällä näitä valepukuja, että soluttautunut eri paikkoihin ja tällä ja ratkaissut rikoksia ja tällä. Myös sitten pelastanut erään kirsikkapuun sitten George Washingtonin käsistä. Kyllä tässä tulee hauska takauma, sitten mä vielä kerron siitä lisää. Joo, ja sitten tässä on tää isä Pistachio, isä Disguiseo sitten, jota näyttelee James Brolin, ja sitten Brent Spinerin esittämä pahisäijä sitten kidnappaa sen sitten eräänä päivänä ja sitten se pakottaa sen käyttää näitä valepukuja ja varastaan tuolta Kansallismuseosta kaikkia kansallisaarteita, käyttää näitä naamioita sitten. Hän varastaa sieltä muun muassa ton itsenäisyysjulistuksen ja Apollo 13 tai joku Apollo Q-moduuli ja sitten vapauskellon, Liberty Bell, mikä se nyt ikinä onkaan. Ja tämän kaiken se saa sitten näiltä typeriltä vartiolta, sit, kun se vaan naamioituu. Sitten, hei moi moi, mä oon Michael Jordan ja tuli lainaan teiltä tätä itsenäisyysjulistusta. Totta kai me annetaan sinulle, sä oot niin hyvä urheilija, niin annetaan sinulle tässä tämä sitten. Ja sitten se juoksee sinne autoon ja sitten sillä antaa sille Brent Spinerille sen. Ja siis ei vittu. Ja Brent Spiner, mä en muista sen hahmon nimeä, mutta siis sen niinku se on niinku megapahis tällä, sillä on isot rosvojoukot siinä ja tällä, ja sitten aina kun se alkaa nauraa, ilkeetä nauraa, ja sitten kun You're a sick man, Bonnie. Tosi hauskaksi, se on semmoinen running gag. Joka kohtauksessa, missä se on, niin se aina pieräsee ja sitten se on nolona siinä. Niin. Itse asiassa tämä hyvin kuvaavaa on se, että tämä oli mun mielestä ehkä elokuva hauskinta huumoria tässä, tämä pieruhuumori kyllä. Eikä se ollut kyllä kauhean hauskaa kyllä jo. Sitten ei saakeli, tässä oli semmoinen kohtaus, mitä vauva lyö kätilöön. Niin siis se, kun se syntyy, kun se selittää, että se syntyy, niin tämä niinku kuvastaa just sitä, kuinka kummallista huumoria tässä on. Tämä on niinku outoa, tämä ei ole hauskaa. Tämä perustuu tähän Dana Carveyn näihin, se on hyvä imitoimaan sitten, mutta kun se jutut, mitä se teki Saturday Night Livessa, ne on niinku sketsejä, niin pystyykö ne kantamaan tämmöisen niinku pitkän elokuvan sitten, niin siitä mä en ole ollenkaan varma, tai siis mä tiedän, että se ei pysty kyllä kantamaan sitä. Ja okei, sit kun se on kaapannut, tämä James Brolinin esittämä hahmo on tämän Brent Spinerin käsissä, niin sitten tämän Junnu Pistachio sitten alkaa treenaan itteensä
niin kuin valepukujen mestarit ja se saa apua siltä isoisältä sitten, joka ilmestyy tämmöisenä hologrammina siinä ja se isoisä sitten kertoo tästä sukukronikkaa, että tosiaan tämä kirsikkapuu, kun George Washington on hakkaamassa sitä kirsikkapuuta kirveellä, sitten joku niistä oli naamioitunut kirsikkapuuksi ja sitten se juokseekin pakoon ja sanoo, että mikä, sorry Mr. Washington, not today. No cherry tree for you today. Joo, niin ne kidnappas myös sen äitinkin sitten kyllä ja se äitiä näytteli muuten se sama muija, ketä on tuossa Planes, Trains ja Automobiles, eli Vauhdilla Chicagoon, se on se You're Fucked muija siinä tiskillä. Se oli hauska nähdä tässä, joo. About nämä hyvät asiat loppuukin suurin piirtein tähän kyllä. No sitten se tosiaan Dana Carvey lähtee sitten etsimään sitä isukkia ja hänellä on apunaan sitten tämä Jennifer Espositon esittämä sitten tämmönen sihteerisnainen sitten jotain näin yhdessä. Hyvin tyypillinen tämmönen salapoliisijuoni, etsii johtolankoja ja tällä. Ja nää niinku periaatteessa tää on tämmönen kehys sitten erilaisille sketseille, mitä sitten tää Dana Carvey pystyy niinku naamioitumalla tekemään. Ja siinä on monta näitä hahmoja ja mun mielestä mikään näistä ei ollut kyllä aidosti kovin hauska, mutta kerrotaan nyt muutama. Eli tässä oli mun mielestä tää tämmönen Al Pacino, Tony Montana imitaatio, että se vetää sitten tanssiesityksen siinä ja sitten se sönköttää semmoista yhtä lausetta ja se kesti niinku tosi kauan, mä en tajunnut sitä yhtä. Kyllä mun mielestä toi vetää ihan hyvää Al Pacinoa tällä, mutta niinku, me ei nyt oikein tiedä sitten, oliko tää nyt elokuvaa, toiko tää nyt kauheasti niinku lisää sisältöä elokuvaa, no ei todellakaan kyllä. Ja sitten, sitten se on semmoinen rasistinen intialainen hahmo, semmoinen I'm a apu, I you do the yoga. Mä en tiedä, mitä hyötyä tästä hahmosta on. Mä en nyt oikeasti jaksa muistaa, miten se liittyy mihinkään, kun tässä on niin monta näitä hahmoja. Sitten oli joku semmoinen irlantilainen kusipäääijä, itävaltalainen kusipäääijä, mikä oli tämmöinen aristokraatti. Ja sitten, mä en tajua, kun tää on lapsille tehty ilmeisesti, mä oletan tästä pieruhuumorista, niin sitten siinä oli yksi tämmöinen Quint-imitaatio, eli Quint, tää tappajahaista se hahmo, niin siinä oli pitkä pätkä sitä, että kun se on siellä veneellä seilaamassa, se on niinku jossain lammella ja se on soutuvene ja sit it's a very good, puhuu niinku sillain skottilaisella aksentilla, että niinku on metsästämässä jotain valaita siinä. Niinku, mikä kun lapsi, niin ymmärtääkö sen välttämättä tämän kontekstin siinä, että niinku, en mä tiedä. No, en todellakaan ymmärtänyt kyllä, minäkään kyllä. Ei se, siis tämän niin kuin ulkopuolella se, että miten se imitoi sitä, niin ei se ole kyllä mun mielestä hauskaa. Niin kuin, olisi keksinyt jotain niin kuin repliikkiä, jotain hauskoja juttuja siihen, mutta ei se tässä nyt kyllä oikeastaan ollut. Sitten oli tämä vatsasta puhuja äijä, oli yksi näistä. Ja sitten tietysti George W. Bush, mikä oli ihan loppukohtauksen sitten, kun toi Dana Carvey imitoi sitä. Itse ihan hyvin imitoikin kyllä. Mutta jälleen kerran puuttuu niinku semmonen punchline. Mutta sitten on tämä kaveri täällä sitten, niin täällä takakannessa oikein isolla ja etukannessa isoimmalla. Tää on just se hahmo, mistä tämä elokuva varmasti parhaiten tunnetaan ja varmasti ehkä olet nähnyt siitä jonkun klipinkin. Löytyy varmasti paljon klippejä, kun alat etsimään, mutta puhun nyt sitten tästä Turtle Guysta. Joo. Tää on varsin lyhyt kohtaus tässä, mutta tää on todella absurdi. Mä olin sillä että wow, tää oli jotain muuta kyllä. Tässä on kohtaus tosiaan tää Jennifer Esposito ja sitten Dana Carvey menee sottelemaan Turtle Clubille ja sitten tää Dana Carvey Pistachio on luullut, että se on semmonen klubi, missä pukeudutaan kilpikonnaksi. Totta kai. Ja se pukeutuu sitten sellaiseen isoon kilpikonna-asuun, semmoiseen vihreiseen kilpikonna-asuun ja on kaljupäisenä siinä. Ja sitten se puhuu sillä lailla, I'm a turtle, yes, turtle trap, Tää on outoa, tää on tosi outoa. Ja jotenkin jollain tavalla myös niinku häiriintynyt, että mikä vittu mikä psyko. Niinku. Mieti, jos tulisi niinku kadulla vastaan vielä pimeällä kujalla, niin siis mä juoksasin pakoon. Ja siis niinku, mä niinku mietin siinä, kun mä kattelin sitä, niinku vittu, mitä Dana Carvey on miettinyt, kun se keksi tämän hahmon. Onko se ollut sillä, että okei, tää on lupaava hahmo, tästä me tehdään niinku iso juttu ja tää tulee olemaan se centerpiece tässä elokuvassa. Kyllä siis niinku, voisin kuvitella, että tässä on jotain semmoista taustalla kyllä, että niinku, tästä tehdään kulttihahmo, joo.
Mutta sitten se vielä eskaloituu se kohtaus siinä, että se ei riitä, että se pitää sitä tyhmää ääntä ja puhuu niin, se vielä eskaloituu sillä lailla, että kun jokut äijät alkaa vittuileen sille ja sitten se menee sellainen, vetäytyy pään niin kuin kuoreensa, niin kuin se pää katoo sinne kaula-aukkoon tällä ja sitten äijät tulee, että no mihinkäs se kilpikonnamies nyt meni, sitten tulee kurkkiin siihen kaula-aukkoon. Sitten se nousee sieltä ja siis se nokkaisee sen yhden äijän nenän irti sillä lailla, että siihen jää naamaan vaan semmoinen tyhjä kohta. Sitten se sylkäsee sen nenän pois suusta ja se nenä menee takaisin sen äijän päähän. Where you go? Tää on just näitä hetkiä, kun niinku tietää valinneensa joko todella oikean harrastuksen tai täysin väärän harrastuksen. Tää on niinku mind blowing ja ei syyttä, se on se kohtaus, mistä tää elokuva muistetaan kyllä. Ja se on lyhyt kohtaus, se on harmi, ettei sitä Turtle-äijää tule enää uudestaan. Ja harmi, että tää elokuva ei saanut jatko-osaa, nimittäin tää oli itse asiassa ihan hyvä menestys, koska oli 16 miljoonaa budjettia, 43 miljoonaa dollaria se sai takaisin, että on tosi hämmästynyt, että tää ei saanut niinku sitten Master of Disguise 2 tai joku The Return to Disguise tai jotain semmoista, niin olisi ihan hyvin voinut. Olisi kuulunut kyllä ihan asiaan kyllä. Onko tää paskin komedia, mitä mä oon ikinä nähnyt, tai paskimpia 2000-luvun elokuvia? Ei mun mielestä siis. Tää on kuitenkin sinänsä ihan viihdyttävä. Ja siis sinänsä kun sä niinku ei tää niinku sinänsä ole hyvä elokuva, mutta kun tää viihdyttää siinä, että sä voit nauraa kuinka avuton ja kummallinen elokuva tää on. Ja niinku mitä ne on miettinyt. Niinku. Siis vittu Dana Carvey, niinku, sinänsä lahjakas imitaattori kyllä, niin mitä ne on miettinyt? Miten tämä elokuva niinku toimii? Että niinku olisi mielenkiintoista lukea tämä kässäri, että niinku, miten sä näet tämän kohtauksen, että tämä toimii? Kyllä, varsinkin tämä kilpikonna kohtaus. Että niinku, siis, ja tämä pituus oli niinku kans semmoinen armahtava tekijä. Siis tää oli vaan 77 minuuttia ja siitäkin sitä kulutti niinku, varmaan 8 minuuttia kulutti lopputekstit. Eli tää todellakin on taisteltu sitä varten, että ollaan saatu tää niinku edes nippanappa niinku teatterielokuvaa vaativan pituuden mukaiseksi kyllä sitten. Ja siis se oli sellainen, että wow, 70 minuuttia lopputekstit alkoi, yes, tää on niinku parasta ikinä. Mä olin sellainen, kun mä katselin. Mun ei tarvitse kärsiä. Siis jos tää olisi ollut niinku joku 110 minuuttia, niin se olisi ihan kauheata kyllä. Mutta onneksi ei ollut. Joo. Kyllä mä annan tälle 2 tähteä. Siis tää on sinänsä niinku näkemisen arvoinen, jos ei muuta. Että niinku, päätä itse sitten, että miten sä oot tästä mieltä, mutta niinku aivan taatusti tää on semmonen niinku epätavanomainen komedia kyllä ja niinku, siis kaikissa absurdeissa on niinku semmonen jossain määrin jopa niinku sellainen kiehtova komedia. 2 tähteä annan tällä ja nyt kysyn sinulta, oletko nähnyt tätä elokuvaa ja kiinnostuitko tästä elokuvasta, jos et ole edes kuullutkaan siitä. Paina tykkää ja tilaa kanava. Nimittäin paskakomediakesä, kakkakomediakesä on vasta alkutekijöissä. Kiitos ja moro. Wow, melkein valot kaatu.